siitä lähetti. Siitä se lähti. Vähän aaltoa tulee lähellä tarasti. Viimeinen löydettiin. Rantaudutaan seuraavaksi. Ajetaan olla Kallen kanssa. Pian saari on seuraava rasti. Ei kyllä yhtään nähdä, että missä se saari on. Täällä melkein viimeisen rasteelle, laavulle, oikein revittiin tielle kaulaan. Mennäänkö sillan kautta? Sillan yli vielä. Tää viimeiset hapot.